Tervetuloa pelilaitteen ensimmäiseen unboxing tilaisuuteen. Tänään meillä nyt olisi kaksi uutta iPhonea. Meillä on normaali kutonen. Ja sitten meillä on tämä harvinaiseksi muodostunut iPhone 6 Plus. Me oltiin onnekkaita ja kerettiin sellainenkin saamaan. Tosin vaan 16 gigaisena, katsotaan mitä sen kanssa tehdään myöhemmin. Nämä laatikot olisi tarkoitus avata. Lähdetään kutosesta liikkeelle ja toisessa videossa sitten päädytään 6 plussan avaamiseen. iPhone 6 avataan paketti, katsotaan mitä täältä sitten oikein löytyy. Sopiva tämmönen avausvälinekin meiltä löytyisi. Muovit auki. Niin kuin näkyy, niin 64 giganen malli. Space Gray on värinä. Suomeenhan enimmäkseen tuli ilmeisesti 16 gigasia, niin me onnistuttiin löytämään 64 giganen itsellemme. Roskat lentää. Ei muuta kuin avataan paketti, katsotaan miltä itse laite näyttää. Siinä iPhone 6, 64 giganen Space Gray. Palataan siihen kohtaan, että katsotaan ensin mitä muuta me saatiin täällä laatikossa mukana. Normaali Applen läpyskät, todennäköisesti pari tarraakin löytyy. Ja vähemmän yllättäen laturipiuha Lightning-kaapelilla. Apple normaali laturi ja EarPod-kuulokkeet omassa pienessä kuljetuslaatikossaan. Ne on kaikille tuttuja, niin eipä keskitytä niihin sen enempää. Ja katsotaan itse laitetta. On kyllä ohut. On kyllä kevytkin, yllättävän kevyt suhteessa kokoonsa. Viisässä verrattuna on tää kyllä jonkun verran suurempi. Tässähän on 4,7 tuuman näyttö. Jätiin vähän, ei ole Full HD ikävä kyllä, mutta päästiin kuitenkin vähän isompaan näyttöön käsiksi. Kaikille tuttu kotinappula sormenjälkilukijalla. Yläpuolelta ei löydy nykyään enää mitään, vaan virtonappula on siirtynyt tänne SIM-korttiaseman viereen. Se on siellä vasemmalla kädellä ja oikealla kädellä molemmille hyvin käytettävissä. Sehän aika hyvään kohtaan tuntunut osuva. Alapäästä löytyy, täällä on kuuloke, lightning-portti, mikki ja kuulokeliitäntä. Mikki on näköjään vain enää yksi aukko, ennen siinä oli useamman aukkoa niin tässä kuulokkeen puolella, mutta ovat näköjään päätyneet pelkästään yhteen. Ja vasemmassa reunassa niin on tutut äänenvoimakkuuden säätimet, ei ole enää pyöreät, vaan on tämmöiset pitkulaiset ja vanha kunnon mykistysnappi. Aika lyhyt liike tuntuu olevan, mutta se tietysti johtuu tästä laitteen ohuudesta. Takaa löytyy sitten tämä uusi 8 megapikselin kamera. Ja edelleen tämä tupla salamalla varustettu salama. Se hakee kunnon valot heti. Ja Apple logo huomioarvoinen siinä mielessä, että se on ensimmäistä kertaa valettu metalliin, mutta ovat kyllä saaneet hyvin tasaisesti sen tähän kuoreen. Ja näin tämä sitten nämä antenniviivat täällä takakuoressa, niin kertoo moni ei ole niistä ihan tykästynyt, mutta eipä ne nyt kauhean pahalta näytä. iPhone 6, 64 giganen Space Gray. Tämän näköinen. Aika hyvältä tuntuu käteen, eikä tämä nyt liukkaalta tunnu, vaikka moni on sitä väittänyt. Palataan tähän tarkemmin arvostelumerkeissä myöhemmin. Katsotaan
muista katsoa myös 6 plussan avaaminen. Meillä on sekin, katsotaan miten se sopii käteen.